on renkaatkin. Ylinen kakkospaikalle, Rytkönen kolmospaikalle. Kuka sieltä sitten tulee? Tosi paljon yleisöä tuolta ei näe tuolta takaa. Nyt siellä on 177, siellä on Juha perällä. Ja sitten lähtee Ylinen haastamaan. Haastaa Paanasen, mutta meneekö leveäksi ja Rytkönen kuittaa. Kuittaako ykköspaikalle? Ei pysty haastamaan Paanasta. Paananen kurittaa siinä. Kurittaa takaisin ykköspaikalle. Rytkönen oli jo tuntumassa. Ja sitten taisi olla jälleen. Nyt on Rytkönen menossa hieman leveäksi. Ja Ylinen kuittaa. Venäjä käyttää samaa reikää. No se kakkospaikalle. Kolme kuljettaa rintarilla. Nyt otetaan kaksi. Ja Perällä puristaa kakkoseksi. Ylinen kolmospaikalle. Ja sitten meneekö suoraan? Ei mene. On tulossa sieltä Mustavaisuuden kilpailulle 308 painaminen. Ja sitten on katseet jälleen tuonne radalle. Paananen on kärkipaikalla, kun nyt noustaan tuolta esiin. Tuossa on pieni väli, siitä näkee. 177 siellä on perällä. Sitten on Rytkönen. Ja pitää aina katsoa nuo numerot, kun siellä kaksi mustaa suppia kamppailevat tuolta yleisön takaa esiin. Ylinen se kolmottelu paikalla. Kärkipaikalla taistellaan. Peralo lähtee haastamaan ja menee ulos. Pystyykö nousemaan sieltä? Nousee. Ei pääse, kun on Paananen pitää kärkipaikan. Peralo on kakkosena ja Rytkönen on kolmantena. Paikalla edelleen, ja nyt on Peralalla sitten, tuleeko sieltä paikka, Perala katselee edelleen siitä. Aivan takaluun tuntumassa on Perälä, Rytkönen jää tuossa vaiheessa ihan, siinä ei ole kyllä muutamaa metrin eroa. Olemme tulossa ruutulipulle, kyllä ollaan, Jukka virittelee viimeisen kerran lepattavan lippunsa esiin. Kun Paananen taittaa sitten viimeistä kertaa tuonne hevosen kenkään, ja nyt lähtee